Kaikille. Tänään mun isoveli pelaa Fortnitea. Eka video Fortniteissa. Se ei oo kauhean hyvä, mut ihan okei. Se aloitti UFO Season. Tää on mun uusi käyttäjä. Mulla on ollut tää jotain 4 vuotta. Mut mä aloitin UFO Season. Se UFO Season se oli tosi hyvä semmonen. Mulla on Darth Vader ja kaikki tähän kastiin. Luke Skywalker, Anakin Skywalker, Darth Vader ja kaikki. Tänään me tapetaan tiikeri, se ruma tiikeri tässä pelissä. Joo, ja sama skini mitä näet. Niin. Vitsi hyvä. Tuon parhain jatkan tässä. Hoppa. Eli katsokaa tää. Kuvaatko? Joo. Flash. Voita, voita, voita. Hei! Jos joku haluaa appettaa mun isovelin, sit sen nimi on Market Saturn. Ja mikä? M-A-R. Oota, mä kerron sitten. Mä kyllä voin näyttää kuvan. Kai te näette. Joo. Kai ne näki jo silloin, kun mä menin peliin. Niin, mutta jos haluatte appettaa, muistakaa sitten. Niin, Sitten äijä appettaa. Niin mun pikkuvelin nimi on Allani. Siinä Fortniteissa. Mun nimi on Alvari ja tän nimi on Allani. Mun nimi on Fortniteissa Alla, niin. Niin. Onks kiva katsoa, kun mä kerron? Ei. Mitä? On. Ai ei, mutta sä tykkäisit. Tapa, tuo tiikeripaska. Pikkupaska. Voi mun. Tapa se. Hurraa! Me valttiin. Kun tyyppi tulee. Hiili. Hei, sunne! Tapa. Tuo ihan helppo. Hyvä poika. Miksi mä en kokeillut sitä autojuttua? Ai, mulla kiinni. Me valttiin jo. Mikä asetta. Tuo kelpaisi mulle, tuo mun lempani shotgun. Tässä seasonissa. Mulle snippu.
Nää on niitä aseita. HP alkaa vähenemään. Joo, se kuoli vai? Ruma! No älä raivo. Okei, bye nähdään seuraavan videossa. Hei hei!